Olivia, aletaan nyt roudaamaan, kun Saija saapuu pienten kanssa ihan just. Onko se ihan pakko? Miksi se muuttaa meille ja miksi just mun huoneeseen? Olivia, älä ala nyt vaikeeksi. Me sovittiin, että kun pienet tulee, niin tehdään vähän tilaa. Iskä, ihan oikeasti. Miksi aina kun sä löyt jonkun uuden rakkauden, se muuttaa meille sen lasten kanssa? Mä oon kumminkin sun ainoa lapsi. Eikö sä vois rakastaa mun sen vertaa, että sä löydät niille jonkun mun huoneen jostain muualta? Et tuu sit yöllä sisälle, ettei kissat karkaa.